Tyttö, joka muuttuu sureksi ja pelastaa kokonaisen metsän. Olipa kerran pieni kylä, jossa asui tyttö nimeltään Tatiana. Hän oli luonteeltaan hyvän tuulinen ja näöltään kaunis. The fuck do you mean? Anyway. Hänellä oli ruskeat pitkät hiukset. Hän asui linnassa korkean vuoriston huipulla. Hän asui maailman ihmeellisimmässä, jossa oli merenneitoja, sotureita, keijoja, taikapuita, peikkoja, lohikäärmeitä, yksisarvisia ja paljon vaaroja ja taikuutta. Tatiana oli yleensä kaikkien taikaolentojen kanssa. Hän ratsasti yksisarvisilla, ui merenneitojen kanssa. Keijut auttoivat häntä aina pulmissa. Hän lensi lohikäärmeellä. Myös hän leikki peikkojen kanssa, mutasotia ja paransi taikapuita. Tatianalle oli sanottu aina pienestä saakka, että hän ei saa mennä synkkään metsään. Jos hän menisi sinne, hänelle voitaisiin langettaa kirous ylleen, mutta häntä ei pelottanut. Sen takia hän pystyi olemaan kaikkien taikaolentojen kanssa. Eräänä yönä hän karkasi ja juoksi pitkin kivistä ja kovaa mäkeä pitkin. Kaikki taruolennot olivat hämillään, kun tyttö karkasi. Kun taruolennot ihmetteli, minne Tatiana oli menossa, he olivat seuranneet Tatianaa hyvin pitkään ja huomasivat, että hän oli menossa synkkään metsään. Kaikki taruolennot säikähtivät ja ei seurannut häntä. Tyttö astui metsään varovin askelin. Hän ihmetteli, miten häntä ensimmäistä kertaa elämässään pelotti, mutta ei antanut pelon valloittaa häntä. Tatiana oli jo kävellyt pitkään, kun hän huomasi vanhan muorin pukeutuneena mustaan kaapuun, joka oli verenpunainen sisältä. Muorilla oli todella pitkät ja pelottavat kynnet ja hän käytti vänkkyrän muotoista puukeppiä tukikeppinään. Muori oli ollut suuren padan luona, jossa oli värikästä lientä, joka välkehteli juuri niissä väreissä, joista Tatiana tykkäsi. Muori huomasi Tatiana ja pyysi häntä tulemaan luokse. Tatiana ihmetteli, miten hän huomasi hänet, vaikka hän oli piilossa puskassa. Tatiana otti pari taaksepäin askelta, mutta muori pyysi hänet luokseen. Yhä sitten Tatiana alkoi miettiä, että olisiko hän sittenkään ilkeä, kun Tatiana meni hänen luokseen. Muori sanoi, että hän pystyisi ennustamaan tulevaisuuden. Tatiana halusi kokeilla, pystyisikö hän tekemään niin. Hän kysyi, pystyisitkö ennustamaan minun tulevaisuuden. Tatiana kysyi. Muori vastasi, kyllä pystynkin. Hän astut padan luokse, niin minä pystyn lausumaan taikasanat. Tatiana astui padan luokse ja muori alkoi lausua taikasanoja. Murtoo, poetta, iheet, vaskotta, tuur. What the fuck? Kun muori oli lausunut taikasanat, Tatiana näki ainoastaan mustavalkoista ja hän huomasi, että hänellä on eläimen kädet ja hän yritti huutaa apua, mutta säikähti kun kuuli suden ulvontaan ja huomasi, että hän oli se itse. Hän ihmetteli, että miksi hän oli muuttunut sudeksi. Muori oli palannut sanomaan, että jos haluat palata takaisin ennallesi, niin teet palveluksen minulle. On yksi ja ainoa jalokivi, jonka sinun on haettava. Se keskellä synkkää metsää valitsin sinut siihen, koska kaikki muut ovat epäonnistuneet. Vain rohkeat ja hyväsydämiset voivat hakea sen. Tatiana hyppäsi matkaan, kun muori sanoi vielä, kun löydät sen, voin muuttaa sinut ja koko synkän metsän takaisin ennalleen. Tatiana oli kulkenut monia päiviä ja kohdannut vaaroja, niin vihdoinkin hän oli löytänyt jalokiven ja oli hyvin kirkas ja punainen. Se muistutti sydäntä. Hän otti sen suuhunsa ja joutui taas kulkemaan pitkin synkän metsän ja vaarojen, mutta hän oli saanut sen. Tässä välissä on ilmoitettava, että kertoja unohti käsikirjoituksen muualle, eikä sitten voi jatkaa täysin alkuperäistä teosta lukien. Tästä eteenpäin tarina jatkuu hatarien muistikuvien ja improvisaation avulla. Kun Tatiana palasi takaisin metsään, hän antoi jalokiven noidalle, ja silloin hänestä muuttui kaunis pitkäsiipinen
kaunis, upea, hieno asia. Jipii! Ja silloin hän muutti myös Tatianan takaisin omaksi itsekseen. Ja hän muutti myös synkän metsän upeaksi paikaksi. Tatiana lähti pois metsästä ja meni vanhempiensa luokse kysymään, saisiko hän jäädä taikametsään hoitamaan sitä. Ja hänen vanhempansa vastasivat, että tietenkin olet kuin luotu siihen työhön. Nyt Tatiana taas kulki pitkää kivistä mäkeä, mutta se oli täynnä kiitäviä kukkia ja hän palasi haltijan luokse ja sanoi, että hän jää tänne. Jeepep! Tähän loppuu meidän taianomainen tarinamme Tatianan kanssa. Mutta ken tietää, ehkä Tatiana vielä tekee paluun. Kiitos näyttelijöille.